Näytän tällä videolla, miten voit muuttaa sähköpostimuistutusten lähetysaikaa. Mennään valikosta asetukset kohtaan Hallitse sähköpostimuistutuksia. Ja tässä näkymässä nähdään listattuna kaikki sähköpostimuistutukset. Uudella tilillä sähköpostimuistutuksia on enemmän kuin tässä esimerkissä. Jokaista sopimustyyppiä kohden löytyy muistutukset määräaikaisen jakson päättymiseen sekä sopimuksen päättymiseen liittyen ja niiden lisäksi haluttu muistutuspäivämäärä muistutus. Ja näiden määräaikaisen jakson päättymisen ja sopimuksen päättymisen yhteydessä lähtevien sähköpostimuistutusten lähetysaikaa voidaan helposti muuttaa niin, että valitaan tästä tietty muistutus. Esimerkkinä tämä ostosopimusten määräaikainen jakso päättyy 90 päivää ennen ja klikataan muokkaa. Mennään tänne sääntövälilehdelle ja täältä löytyy asetus, joka säätää sen, kuinka monta päivää ennen määräaikaisen jakson päätöstä muistutus lähtee. Ja muutetaan tilalle 90 tilalle 120 ja nyt muistutus lähtee noin 4 kuukautta ennen määräaikaisen jakson päätöstä. Lisäksi voidaan muuttaa kuvaus, jotta se on kuvaavampi ja tallennetaan muutos. Ja nyt ostosopimusten määräaikaisen jakson päättymisestä ensimmäinen muistutus lähtee 120 päivää ennen määräaikaisen jakson päätöstä. Samalla tavalla voit muuttaa kaikkia muita tililläsi olevia sähköpostimuistutuksia.